Tämä Hattulassa sijaitseva autiotila paljastui yllättäen Suomen suurimmaksi huumeviljelyksi. Viljelijöiden pahaksi onneksi tässä lähistöllä tapahtui autokolari, ja pariskunta, joka lähti hakemaan apua, huomasi täällä outoja planttuja. Niistä he sitten ilmoittivat paikalle tulleelle poliisille. Sisältä paljastui yli 160 kannabiskasvia, tämän korkuista, jotka poliisin arvion mukaan olisivat tuottaneet yli 1 000 000 markan arvosta marihuanaa. Entisen autiotilan kannabisviljely paljastui viime elokuussa. 244 kasvihuone oli ammattimaisesti varustettu. Näissä kasvatuspöntöissä oli mittakeppejä, siellä oli lämpötila- ja kosteusanturit, ne tämmöisiä näin. Vesi lämmitettiin tuolla olevissa säiliöissä, jotta se olisi sopivan lämpöstä, ettei se olisi mitään kylmää. Täällä on kosteusmittareita, ruiskuja, joilla annettiin kasvuliuoksia. Sinne on rakennettu syksyn kylmiä varten ajatellen tämmöinen polttoainetoiminen, eli polttoöljytoiminen lämmi-ilmakehiti, jolla pidetään näitä lämpöisenä vaikka pakkasella. Se oli kaikki tämmöiset valmiudet olemassa. Viljelystila oli valittu huolella, metsätie on suljettu kettingillä ja lähimpään naapuriin on matkaa 1,5 kilometriä. Silti paikalle eksyi eläkeläispariskunta. No, mä en ollut silloin siellä kasvihuoneella sillä hetkellä, että ne oli ilmeisesti käyneet siinä aika lähellä kasvihuoneella. Mä olin siinä 100 metrin päässä siitä kasvihuoneesta. Poliisi arvioi, että kasvihuoneen 162 ruukkua olisi tuottanut yli 30 kiloa marihuanaa, arvoltaan yli 1 000 000 markkaa. Päätekijä väittää viljelleensä siemeniä vientiä varten. Hyviä siemeniä siitä olisi tullut 500 000 kappaleen per kasvi. No jos noinkin paljon olisi saanut siemeniä per kasvi, niin se kokonaispotti olisi sitten noussut jo aikamoiseen hintaan. Olisihan siitä jonkun 1 000 000 saanut. Mitä te arvelitte noin parhaimmillaan? No 3 000 000 paikkeilla. Tutkinnanjohtaja ei usko siementarinaan, koska juttuun liittyvästä 3 muusta viljelystä oli myyty valmista marihuanaa 40 000 markan kilohintaan. Jos tämmöistä lievemmästä rikoksesta olisi ollut kyse, niin tämähän olisi ollut nimenomaan rikoksesta epäilyn etu tuoda mahdollisimman paljon tietoja siitä, että ketkä ovat nämä henkilöt, mistä ne on tavattuissa, minkälaisia sopimuksia hän oli tehnyt mahdollisesti hollantilaisen siementoimittajan kanssa näiden siementen toimittamisesta. Mutta koska hän ei tällaista halunnut kertoa, eikä me pystytty löytämään niitä viranomaistoimin, niin kyllä tämä on täysin epäuskottava väite. Edellisenä kesänä päätekijä oli kokeillut siementen viljelyä pientilalla Korjalla, mutta kyläläiset lopettivat touhun. Viljelyn hän oppi Sörkän vankilassa edellisen huumetuomionsa aikana. Miten paljon enemmän saa siemenistä kuin siitä marihuanasta tai hassiksesta, jonka kasvattaa? 3 kertaa mun käsityksen mukaan 3 kertaa enemmän saa rahaa. No miten muuten jo lähtenyt tähän? Sä oot ainoa. No kyllä siinä pitää ensinnäkin osata se homma. Ja mä nyt en viitti sitä ruveta ihan kaikille neuvomaan. Hämeenlinnan poliisi selvitti jo 4 vuotta sitten toisen laajan 100 kannabiskasvin viljelmän. Yhtä suuria viljelmiä kasvaa nytkin jossain muualla. Väitän, että tälläkin hetkellä jossain kasvaa uusi annos Suomen maassa samassa mittakaavassa. Samassa mittakaavassa? Kyllä varmasti löytyy. Se vaan täytyy etsiä sitä.